Nousemme kuulemaan päivän evankeliumitekstiä Luukkaan luvusta 12, ensin halleluja. Jeesus sanoi, kuka on uskollinen ja viisas talouden hoitaja? Sellainen, jonka isäntä asettaa huolehtimaan, palvelusväestään ja jakamaan vilja-annokset ajallaan. Autuas se palvelija, jonka hänen isäntänsä palatessaan tapaa näin tekemästä. Totisesti hänen hoitoonsa isäntä uskoo koko omaisuutensa. Palvelija saattaa kuitenkin ajatella, isäntä ei tule vielä pitkään aikaan. Niin hän alkaa piestä palvelijoita ja palvelustyttöjä, syödä ja juoda ja juopotella. Mutta päivänä, jota tuo palvelija ei arvaa, hetkenä, jota hän ei tiedä, hänen isäntänsä tulee ja hakkaa hänet kuoliaaksi ja niin palvelija saa saman kohtalon kuin epäuskoiset. Jos palvelija tietää, minä hetkenä hänen isäntänsä tahtoo, mutta ei varaudu siihen eikä toimi hänen tahtonsa mukaan. Hän saa monta raipan iskua. Jos taas palvelija tietämättään tekee sellaista, mikä estä rangaistaan raipoin, hän pääsee vähillä iskuilla. Jolle on paljon annettu, siltä paljon vaaditaan. Ja jolle on paljon uskottu, se pannaan paljosta vastaama. Näin kuului pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Rakkaat ystävät, kalliisti lunastetut, tänään saarnataan kirkkomme käsikirjan mukaan talouden hoitajasta, huoneen haltijasta, kuten ennen käännös kuului. Kokonaisuutena varsin karu ja vaativa teksti syntymäpäiviään viettävälle, eikös ole? Joutuu miettimään, miten on toiminut vuosikymmenien aikana tehtävissä, kirkossa ja herätysliikkeessä, tai miten on hoitanut omaa perhekuntaansa. Saarna, jonka on oltava ennen kaikkea Jumalan sanaa seurakunnalle, ei ehkä sovellu kovin pitkälle henkilökohtaiseen subjektiiviseen tilitykseen. Mutta jotain haluan ensiksi sanoa. On hyvä miettiä, mitä elämä on ollut. 30-vuotiaana tai 40-vuotiaana sitä mietti, tätä ja tätä olen jo saavuttanut. Nämä opintovaiheet ja nämä komiteat on jo menossa. Sitten kun täytti 50, niin alkoi tuntua, että toiset pitää huolta kyllä siitä nosteesta ja kehumisesta. Ja kyllä sitä vähän tässä juhlakirjassakin tuli. Kiitos kaikille, jotka siihen osallistuivat. Mutta enemmän tämä 70 rajapyykki alkaa jo tuoda sellaista tilinteon näkökulmaa. Pitää siis miettiä, että miten on Herran talouden hoitajana toiminut. Jos saisi elää uudelleen, sen ja sen minä tekisin nyt toisella tavalla. Tuntee myös oman rajallisuutensa ja puutteensa. Toisaalta onneksi Jumalan lapsi saa sanoa ja tunnustaa, että taivaan isähän se on johdattanut läpi pilvisten ja valoisten päivien. Jumala saa kiittää niin vastoinkäymisistä kuin menestyksistä. Mitään omaa erinomaisuutta ja voittoa meillä ei ole. Kaikki on armoa Jeesuksessa, Kristuksessa. Mutta tämän päivän yksi teema ilman muuta on kiitollisuus. Kiitollisuus, kun elämä on ja on ollut lahjaa.
Onhan siinä vaivaa ja työtä vuosikymmenien aikana ollut, mutta päällimmäiseksi 70-vuotispäivänä jää kiitollisuus, että on saanut olla Jumalan valtakunnassa yksi taloudenhoitaja. Siitä olen laulanut myös äsken veisatussa virressäni 443. Jumala taivaassa näkee, mikä tässä taloudenhoidossani on ollut viisasta ja mikä oli ihan tyhmää. Mikä uskollista ja missä voimat loppuivat kesken. Mutta itsellä on hyvä mieli siitä, että on saanut tehdä kutsumustyötä Kristuksen kirkossa. Pääosa työurasta kului erityistehtävissä, kuten tiedätte, tässä kansanopistossa, komiteoissa, yliopistolla, evankeliumiyhdistyksessä ja viimeinen jakso Hakunilan paikallisseurakunnassa. Mutta minulle se kaikki oli kyllä yhtä ja samaa työtä, jossa oli ja on kyse Kristuksen armon evankeliumin saarnaamisesta ja jakamisesta sekä ihmisten kohtaamisesta. Tämä Hakunilan pappi Harri Nurminen tietää sen, että kun minä tulin Hakunilaan, niin minä sanoin, että minä en sitten muuta puheitani. Minä olen yhtä vanhanaikainen sleyläinen ja puhun sitä samaa syntien anteeksi antamuksen armon evankeliumia ja lakia ja evankeliumia. Olen ollut etuoikeutettu, kun olen saanut tehdä monenlaista ja minulle itselleni mieluista ja mielenkiintoista työtä. Ehkä sieltä nousee ennen kaikkea tuo virsikirjatyö, kanteleen uudistaminen, opiskelijat eri puolilla, täällä ja yliopistolla, herätysliikkeen kansan keskellä tuhansien ihmisten tapaaminen ja seurakunnassa toimitukset ja sielunhoito. Paljon on työtä ajoittain ollut, mutta Jumala on antanut voimaa. Vaimo on kestänyt ja ymmärtänyt tällaisen saarna- ja kirjoitus- ja tutkimustyön. Meidän lapsemme joutuivat kyllä välillä ikään kuin liiaksi luovuttamaan sitä isän aikaa näille muille tehtäville, mikä olisi heille kuulunut. Kiitos tänään kaikille läheisille, kiitos teille työtovereille ja kiitos teille kaikille, mitä olette minulle niin paljon merkinneet. Jatketaan matkaa kohti taivasta. Kun sinä katsoit tänään virsilistaa, niin saatoit ajatella, että onpas outo messun alkuvirsi. Tuo 5.3.8. Aamuvirsi. Oi Jeesus, lohdutukseni ja autuus, riemu, sieluni. Valinnalle tietenkin oli perusteet. Se on isäni lempivirsi. Hän täyttää kohta 95 vuotta ja laulaa edelleen sitä. Se oli isän isäni lempivirsi ja se oli isän isäni isän lempivirsi. Hän oli syntynyt 1862. Isä on kertonut, että joskus ennen sotia he lapset ja nuoret heräsivät aamulla, kun isoisä istui keinutuolissa ja veisasi tätä virttä. Se alkoi silloisessa virsikirjassa, O Jeesus, lohdutukseni, mun autuuteni, iloni, sinua kiitän, ylistän, mä tänä huomen hetkenän, et yön yli mun suojelit, vahingot, vaarat karkoitit. Virsi kertoo Jumalan suojeluksesta elämässä. Runoilija jättää siinä perheensä ja koko elämänsä, lähimmäisensä, ystävänsä, työnsä ja tehtävänsä Jeesuksen armolliseen huomaan. Runoilija pyytää myös, että hän ei nukkuisi synnin uneen, vaan pysyisi uskossa valveilla. Tullaan jo tämän päivän tekstiin. Erityisesti virsi puhuu ajan lyhyydestä. Mua Jeesus auta valvomaan. Ja tätä aina muistamaan, on lyhyt ihmiselämä ja iäisyys on edessä. Jo askel riittää siirtämään tulevaan toiseen
elämä. Askel riittää siirtämään. Tämän sai tuo 1700-luvulla elänyt runoilija, Keminmaan kirkkoherra Iisak Ervasti itsekin kokea, kun hän äkkiä kuoli hyvin oudossa liikennetapaturmassa, kun hän kolaroi onnettomuudessa tarkastusmatkalla poron kanssa ja lähtöajasta tuli hetkessä. Meille kaikille nousee tästä virren sanoista ajattelemisen aihetta, ovatko asiamme Jumalan kanssa tänään kunnossa? Turvaammeko Jeesukseen vapahtajaa, häneen joka kuolemallaan ja Golgatalla valmisti meille kestävän rauhan ja elämän? Palaamme tekstiin Luukas 12. Kun katsoo, mitä Jeesus opetti Luukas 12 luvussa ennen päivän tekstijaksoa, nousee kysymyksiä, voidaanko se kaikki soveltaa opetuslapsiin. Sitähän juuri opetuslapset Herralta kysyivät. He olivat kuulleet opetusta, ettei elämää voi rakentaa omaisuuden varaan. Jeesus oli puhunut huolenpidostaan ja kehottanut katselemaan kedon kukkia ja taivaan lintuja. Hän oli opettanut, olkaa valmiina viimeiseen päivään. Ja nyt Pietari kysyy opetuslasten nimissä, Herra, tarkoitatko tällä kaikella meitä kaikkia vai ainoastaan meitä? Kaikkia ihmisiä vai ainoastaan meitä? Ja silloin Jeesus vastasi kertomalla talouden hoitajasta, huoneen haltijasta, ekonomista, niin kuin se kreikan sana on. Isäntä on asettanut talouden hoitajan työkuntansa johtajaksi ja koko huonekuntansa ja omaisuutensa huolehtijaksi. On selvää, että Jeesus puhuu ensinnäkin apostoleista ja seurakunnan johtajista. Heidän tehtävinään, siis piispojen ja pappien tänään, on antaa Jumalan seurakunnan perheväelle, kuten teksti sanoo, ajallaan heidän ruokaosansa. Heidän on jaettava, meidän on jaettava elämän leipää, evankeliumia. Jeesus sanoo myös muualla, ruoki minun lampaitani. Mutta yhtä selvää on, kuten Bo Järts sanoo tässä tekstissä, tekstiä selittäessään, että me kaikki Jeesuksen seuraajat olemme omalla paikallamme jonkinlaisia huoneenhaltijoita ja taloudenhoitajia, uskottuja palvelijoita, joilla kaikilla on jokin tehtävä. Ja nyt tänään on taas kysymys, että jokainen löytäisi sen omaan henkilökohtaisen armolahjansa ja palvelutehtävänsä, jolla hän Kristuksen kirkkoa saa täällä rakentaa. Uskollisuus tehtävässä on tärkeintä. Ei sen arvutteleminen, milloin isäntä palaa. Uskollisuus ja ymmärtäväisyys ovat tärkeitä taloudenhoitajan ominaisuuksia. Minä vielä uudestaan alleviivaan tätä tekstin sanaa, antaa ajallaan ruokaosansa. Mikä hieno ja ihastuttava tehtävä papeille ja saarnaajille. Joku voi sanoa, että ehkä olen vähän naivi ollut, mutta minä olen aina pitänyt pappisvirassa hoitoa tätä juuri yhtenä päätehtävänä. Jakaa seurakunnalle heidän ruokaosansa. Evankelisessa liikkeessä on paljon laulettu tunnettua hengellistä laulua. Mun ainut elintarpeeni on saada synnit anteeksi. Jos en mä siitä elä saa, niin kaikki toivo katoaa. Kun olin vasta vihitty nuori pappi 1971 ja valmistin saarnojani Salon seudulla, hoitaen jopa 3 seurakuntaa joinakin viikkoina, kun oli kova pappispula, jouduin alusta asti miettimään, mikä siinä saarnassa on tärkeintä.
evankelinen liike, jossa ovat omat juureni niin isän kuin äidin puolelta tai vaimon suvun puolelta, on aina korostanut, että saarnassa tulee olla sovintovereen evankeliumi ja syntien anteeksi antamuksen sana. Tänään muistelen myös edesmenneitä appivanhempiani Salon seudulla, jotka jo silloin äänittivät saarnoja ja puheita, niitä vähitellen oli 500, 600, 700. Näillä appivanhemmilla oli sama ajatus. Ei papilla sen tärkeämpää tehtävää ole kuin puhua armosta ja anteeksi antamuksesta. Ja kun noissa seurakunnissa oli paljon iltaseuroja, eikä seurakunnan pappi ehtinyt paikalle, niin otettiin magnetofoni ja haettiin sieltä Lauri Koskiniemin tai Lauri Mustajoen tai jonkun muun puhe. Ja taas oli jaettu heille heidän ruokaosansa ajallaan. Ruokaosa ajallaan, elämän leipää nälkäisille, armon evankeliumia syntisille. Siinä on talouden hoitajan työ. Kuulussa vertauksessa on koko ajan silmien edessä myös isännän paluu. Isännän paluu siis oikeastaan Herra Jeesuksen toisessa tulemisessa. Parusiassa. Isäntä on pitkään pois. Isännällä tarkoitetaan Kristusta, joka kerran palaa takaisin tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, niin kuin tunnustamme. Jeesuksen puheessa näkyy sen ajan orjatalous. Olihan yleistä, että joku palvelijoista asetettiin hoitamaan asioita ja olemaan isännän sijainen. Ja tuo palvelija tavallisesti itsekin oli orja. Hänellä ei ollut siis todellakaan mitään omaansa. Talouden hoitaja tiesi, että isäntä tulee takaisin ja silloin on tilinteko. Uskolliset ja viisaat palvelijat saavat palkan, mutta huonoa elämää viettävät riistäjät rangaistaan. Vaikeasti ymmärrettävä on Jeesuksen puhe tuomioon eriasteisuudesta. Siihen ei taida muuta vastausta löytyä kuin se, että niille, joille on paljon annettu, vaaditaan enempi. Jumala on oikeudenmukainen isäntä. Kaikille meille tänään Raamatun kohta puhuu siitä, että tulee odottaa Herran paluuta. Ja miten tulee odottaa? Työtä tehden ja vastuuta uskollisesti ja viisaasti kantaen. Saamme ajatella, että jokaisella on armolahjansa palvella toisia. Herran antamien tehtävien uskollinen hoitaminen on parasta Jeesuksen odottamista. Jeesus kehottaa toimimaan. Tämä on karu vertaus, mutta Jeesus ei kehota seuraajiaan jättäytymään syrjään, vaan hoitamaan asioita, lyöttäytymään yhteen vapaaehtoisjoukkoihin, herätysliikkeessä tai seurakunnassa tai lähetysasiassa ja tekemään uskollisesti ja viisaasti työtä. Tekemään työtä, että Jumalan iankaikkinen tahto ja suunnitelma Kristuksessa toteutuisi. Se on rakentamista Jumalan sanan varaan, Raamattuun luottamista. Tekstistä tai saarnasta puuttuu vielä yksi sen loppunäkökulma. Ajattelen nimittäin lopuksi, että tämä puhe talouden hoitajan ja palvelijoiden vastuusta tekee helposti meistä kaikista myös arkoja Herran edessä. Me alamme kysellä, kenen työ kestää tarkastuksen. Ja lopulta onkin niin, että armoa me kaikki tarvitsemme. Emme me kestä, eikä meidän palvelutyömme, eikä meidän elämämme.
Me tarvitsemme vapahtajaa, sovittajaa, jota muille saarnaamme. Tarvitsemme ristin ja sovituksen sanaa. Sen tähden mielelläni vielä lopuksi palaan kuultuun päivän hebrealaiskirjeen sanaan, jossa puhuttiin, kun katsomme sitä 1800-luvun käännöksessä, sanotaan, että Jeesus on suuri pappi, huoneen haltija. Hänkin on huoneen haltija, onneksi. Jumalan seurakunnan suuri huoneen haltija, joka on kaiken tehnyt meidän puolestamme valmiiksi. Ja koska hän on kaikki syntimme sovittanut ja meidät lunastanut, siksi sanotaan, meillä on täysi oikeus astua sisälle kaikkein pyhimpään, koska Jeesus on uhrannut verensä ja näin avannut meille uuden elämään vievän tien. Pysykäämme, ja tämä Raamatun sana oli ikään kuin valmis saarnan lopputiivistelmä mielestäni, pysykäämme missä? Varmoina uskossa. Pysykäämme tunnustuksessa. Pysykäämme toivossa, sillä Jumala on uskollinen. Ja pitäkäämme huolta toinen toisistamme ja kannustakaamme toisiamme rakkauteen ja hyviin tekoihin. Aamen. Rukoilemme. Rakas Herra, paina näkymätön merkkisi kaikkeen, mikä kulkee käsieni kautta, niin että ymmärrän sen kuuluvan sinulle. Minullahan ei ole mitään, mitä en olisi saanut sinulta. Sen hoitaminen ja vaaliminen on sinulta saamani tehtävä. Kaikki, mitä minä sanon omakseni, myös elämäni ja ruumiini, on haltuuni uskottua omaisuuttasi. Minä kuulun sinulle, Herra. Minä olen sinun käsissäsi ja kiitän sinua. Juuri siksi elämälläni on tarkoitus. Ja tarkoitus on jokaisella uudella päivällä, työssä ja vapaa-aikana, sukulaisten ja ystävieni parissa. Saan joka päivä kulkea sinun maailmassasi, kaiken sinulle kuuluvan keskellä. Ja tahdot minun työskentelevän omaisuutesi parissa ja iloitsevan siitä. Kiitos, rakas Jumala, että kaikki on sinun kädessäsi. Aamen. Nousemme yhdessä tunnustamaan uskomme Nikean tunnustuksen sanoilla. Me uskomme yhteen Jumalaan, kaikki valtiaaseen Isään, taivaan ja maan, kaiken näkyvän ja näkymättömän luojaan. Me uskomme yhteen Herraan, Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, joka on syntynyt Isästä ennen aikojen alkua, Jumala Jumalasta, valo valosta, tosi Jumala, tosi Jumalasta, syntynyt, ei luotu, joka on samaa olemusta kuin Isä, ja jonka kautta kaikki on saanut syntynyt, joka meidän ihmisten ja meidän pelastuksemme tähden astui alas taivaista, tuli lihaksi pyhästä hengestä, ja neitsyt Mariasta ja syntyi ihmiseksi. Ristiin naulittiin meidän puolestamme Pontius Pilatuksen aikana. Kärsi kuoleman ja haudattiin. Nousi kuolleista kolmantena päivänä, niin kuin oli kirjoitettu. Astui ylös taivaisiin, istuu Isän oikealla puolella ja on kirkkaudessa tuleva takaisin tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja jonka valtakunnalla ei ole loppua. Me uskomme yhtään henkeen, Herraan ja eläväksi tekijään, joka lähtee Isästä ja Pojasta, jota yhdessä Isän ja Pojan kanssa kumarretaan ja kunnioitetaan, ja
ja joka on puhunut profeettojen kautta. Uskomme yhden, pyhän, yhteisen ja apostolisen kirkon. Tunnustamme yhden kasteen, syntien anteeksi antamiseksi. Odotamme kuolleiden ylösnousua.